Se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Nyt mulla on semmonen plan, että tuolla Ylläs Outdoor, eikö Pallas Ylläs Outdoor, miten se nyt meneekään, nettisivulla on näitä tämmösiä reittiehdotuksia siitä, minkälaisia voisi ajella. Mä viime videolla ajoin ton Keskisenlain kierroksen ja nyt sitten ajattelin ajaa, tai vähän pidennettynä, ja nyt sitten ajattelin sitten ajaa Hangaskuru, Tahkokuru, Kesänkijärvi kierroksen. Eli mä lähdin tästä Äkäshotellin taakse käännyin ja tulin sitten tänne Pitkospuille ja nyt lähdetään tonne järven rantaan. Tai ei se järvi ole, se on Lompolo, mutta joka tapauksessa Äkäslompolon rantaa pitkin ja sitten sieltä lähdetään Karilan suuntaan sitten. Ja tässä menee tämmönen erittäin helposti ajettava leveä pitkos. Sitten tässä on pikkasen tämmösiä kosteita. Ihan sieltä tulee fillaria vastaan. Katsotaan, jahan ne pysähtyy. Pääsee ohi. Terve! No niin, kylläpäs nyt tulee paljon fillaria. Kiitos paljon. Eipä mitään. Kiitoksia. Noin, sitten jatkamme. Eli nyt mennään elokuun viimeistä viikkoa. Mä tässä jollakin videolla ohjasin, että kannattaa tulla elokuun puolella, että on vähempi sakkia. Joko ihmisiä on tullut minun ohjeista huolimatta tai sitten ohjeella on ollut tehoa. Mutta nyt tuli jo monta pyöräilijää vastaan heti näin alkuun. Katsotaan, jatkuuko sama tahti. Kävelijöitä ei ole vielä oletettavasti semmoista määrää, mitä on sitten ensi viikolla ja seuraavalla viikolla. Katsotaan nyt, että pitääkö tässä ruveta vähentämään takkia, kun mä laitoin tämmöisen ohuen kuoritakin, kun tuntui niin viileältä lähtiessä. Ja se eilähän oli oikeasti kylmä päivä, oli vain 8 ensimmäisen kerran sitten toukokuun. Mutta nyt sitten kun tuo aurinko paistaa, niin ilmeisesti taas lämpeni. En kattonut mittaria lähtiessä. Eilähän siis ja yöllä niin satoi vettä aika ansiokkaasti, niin kuin ehkä jostain voi tässä päätellä. Eli kun on ollut kuivaa niin kuin tuolta heinäkuun alusta alkaen, niin nyt kuivat on loppu. Tässä koko viikonloppu satoi ja eilen satoi niin oikein niin kuin paljon. Oli tuommoista ukkosta ja sitten muutenkin koko päivän melkein tihutti. No niin, tästä sitten käännymme tonne Navettagalleria Kotamajan suuntaan. Kotamajalle saakkahan nyt tänään ei mennä. Mä kävin itse sitten saman lenkin ajamassa tässä yhtenä iltana silleen, että vesisadetta oottelin, mutta silloin oli niin pimeätä ja ruman näköistä, niin kuin harmaata, niin mä en viittinyt ottaa videota. Ja sitten lähdetään tänne varsinaisille mettäpoluille. Tästähän myöskin talvella reitti täältä menee sitten, että itse asiassa yllättävän moni reitti on mennyt nyt niinku samaa reittiä kuin talvireitti. Tästä reitistä niin menkää ehdottomasti tähän suuntaan. Eli lähtekää tänne Navettagallerian suuntaan ensin, eli Karilan suuntaan. Ja sitä kautta sitten tuolta Tahkokuru ja Hangaskuru, kummin päin ne meneekään, Hangaskuru alhaalla. Ja sieltä sitten Kesänkijärvelle. Jaha, tänne on tullut kans vettä. Tääkin jännä ajaa nyt, kun on kastunut nämä reitit, kun ajanut niin pitkään, että on lähinnä pölissä. Niin nyt on
Nyt on monessa paikassa lätäkköä, joissa ei viikko sitten ollut. Eli tämähän on alkuun nyt tätä samaa reittiä kuin jos mentäisiin niinku Kukaksen yli. Mutta tällä kertaa ei mennä Kukakselle, vaan käännetään tosta jo aikaisemmin. Kohta meillä tulee tuolla sitten käännöstä oikealle päin. Katsotaan nyt, että mihin kohtaan se osuu. Sieltä tulee pari fillaria. Tässä kyllä on muuten paljon fillareita nyt, kun... Terve! Noin, tuolla on nyt sitten risteys, mistä käännetään oikealle päin. Jos mennätte Kukaksen yli kiertää, niin kannattaa mennä tota kautta. Joo niin. Niin meinaatko tuo on se kylmytilä? No siis tää on suoraa ja sit siinä on juurakkoa ja kiveä. Joo. Paljon kivempi ajaa ylämäkeen kuin alamäkeen. Tuolla puolella tulee semmonen sorastettu kiemurteleva, tosi kiva alamäki. Okay. Joo, tässä alkumatkasta mietin, että onpahan aika pitkä aika siitä, kun olen viimeksi ilmanpaineita tarkastanut. Itse asiassa viime reissulla mietin, että onkohan toi takarengas vähän turhan tyhjä. Nyt sen tarkastin, on se. Pumppuahan mulla ei ole mukana. Et täytyy nyt vähän katsoa, että mistä ajelen, etten ihan hirveisiin kiviin sillä törmäile. Tai no sen törmää se takarengas, mutta ettei tule iskua silleen, että menee niinku vanteeseen ja silloin meillä on riski, että kummi jää sisäkummi väliin ja sitten puhkeaa. Muutenhan se tietysti tommonen joustava on aika kiva, että ei täristä. Tästä käännetään Hangaskuruun. Eli Hangaskuru on tää nyt tämä alempi kota tässä matkalla. Tässähän on nyt sitten tää niinku keskipätkä tonne Tahkokurulle saakka, niin melko kivikkosta hyvin suurelta osin. Tää on nyt oikeastaan niinku ainut alamäkipätkä, mikä kivikkoista, mikä oli tässä, mutta sitten tuolla on ylämäkeä, sitten on kyllä kivikkoista riittää. Mä tykkään itse ajaa mieluummin, jos pitää ajaa kivikkoista, niin ylämäkeen, koska se ei sitten niin silleen täristä. Alamäkeen on kivempi tulla tuommoista sorapohjaa, jossa sitten ei samalla lailla tärise. Se on tietysti, että mistä tykkää kukakin, mutta mä tykkään tämmöisestä, että on mieluummin tasasta. Noin, talvella lähtee tästä vasemmalle Kotamajalle, tälleen kesällä ei mene, kun se on vähän tämmöistä soista. Eli sinne ei oikein fillarilla pääse. Kesällä pitää mennä tuolta edellisistä risteyksistä, mistä käännyttiin, jos jatkaa suoraan, että päässyt Kotamajalle tai sitten Kukakseen yli. Kotamaja on ollut kesän kiinni. Mä en tiedä, miten nyt aukeeksi se Ruskalle. Siinä vaihtui omistaja ja uusi omistaja ei sitä nyt sitten kesälle avannut. On tämmöistä semisti juurakkoista on. Tää ei varsinaisesti kuulu mun niinku ihan lempireitteihin, mutta koska tätä ei nyt niinku silleen ole koskaan tullut videolle ajettua tätä koko kierrosta, niin ajetaanpa nyt. Noin, tästä meidän pitäisi kääntyä oikealle. Joo. Nyt nousee toi, menisin, että ottaisiko kuvaa, mutta sen verran nousee toi jänkkä tossa. Tästä muuten hyvin näkyy se, että toi on suota tuossa vasemmalla ja me ollaan nyt tässä niinku selkeästi suon alapuolella, metri suonpinnan alapuolella, ja sitten se jatkuu tuosta aika jyrkkänä tonne, eli tämmöistä rinnejänkkää, niin mä en tiedä minkä verran tätä muualla päin Suomessa näitä on, mutta täällä kyllä Ylläksen seudulla on aika paljon tämmöisiä hyvin kaltevia suoalueita. Hangaskurulta lähtee nyt tonne Tahkokuruun tämmönen lähestulkoon yhtenäinen nousu.
Pieniä tasauksia, välillä joku pieni alamäki, mutta noustaan aika paljon tonne ylös. Hei. Ja kulkijaa on runsaasti. Tähän ei tietysti ole vielä yhtään mitään siihen verrattuna, mitä se on, kun ruska alkaa, mutta pyöräilijöitä on nyt ilahduttavan paljon. Tuossa oli tosissaan semmonen 1-2 viikkoa semmoista, että ihmetytti, että eikä tänne tule kukaan pyöräilemään silloin, kun on parhaat kelit, mutta se on sitten ilmeisesti nyt kun viikonloppuna satoo vettä, niin se on kaikki houkuttanut tänne, että joskus pääsis kaatosateessa pyöräilemään, mutta perinteinen arki koitti, eli aurinko paistaa. Nyt on ollut tässä niin kuin huonot kelit on yleensä ollut viikonloppuna ja hyvät kelit viikolla. Sehän on se semmonen työssä käyvän riemua se, mutta onneksi on valosaa niin paljon, että sitten on voinut illallakin käydä ajamassa vähän lenkkiä. Tää kyllä kun kotiin pääsee, niin toi takarengasta pumpata. Tää on vähän semmonen pikkasen jänskättää ja tekee tietysti myöskin vähän raskaammaksi, kun se on vähän löysä. Ei tarvitsisi olla ihan noin löysä. Pitoa riittää kesällä kyllä, vaikka olisi vähän tommonen kovempikin. Saattaa tietysti olla se, että kun ne on näillä hellekeleillä ollut nämä rengaspaineet, niin nyt kun on vähän viileämpi päivä, niin se alkaa jo vaikuttaa. Fätissä vaikuttaa aika nopeasti. 10 asteen heitolla on tuohon renkaan ilmanpaineeseen aika merkittävä vaikutus. Ja tässä on tosissaan nyt se, tämä polku on se yksi syy lisää, että miksi tää kannattaa ajaa tähän suuntaan. Eli tää on tosi kivikkoinen. Mutta ylöspäin mennessä se ei silleen haittaa, mutta mä en tykkää, että ajaa tämmöstä kivikkoa, missä ei ole niinku mitään semmoista selkeää reittiä, niin musta ei ole kauhean kiva ajella alaspäin. Et sitten niinku, mikäpä siinä, jos siellä on kiviä, mutta siellä on niinku selkeä semmonen ura, mistä pääsee niinku, mutta se, että kun joka 3 sekunnin välein, jos täräyttää johonkin, niin tai sit pitää niinku heilutella tankoa niin ihan tolkuttomasti pujotella, niin se ei vaan ole kivaa. No niin, sitten tästä risteyksestä niin käydään tuossa ylhäällä Tahkokurussa. Tästä ei ole kuin muutama 100 metriä siihen. Sitten me lähdetään alaspäin, kun on tuolla käyty. Täältähän sitten, niinku, jos niinku kävellen kulkee, niin tuosta Kesänkitunturin yli sitten Tahkokurusta, niin pääsee Pirunkuruun. Siis sehän nyt kuuluu tietysti mennä toiseen suuntaan tuolla Pirunkurusta ylös ja sitten täältä alas. Mutta jos nyt haluaa vaan käydä ottamassa siinä Pirunkurulla kuvia ja teeskennellä, että on noussut sieltä ja saada somepostauksia, valheellisia sellaisia, niin täältä pääsee helposti fillarilla tuohon Tahkokuruun ja siitä sitten kävellä toi kilometri tonne Loivaa ylämäkeä, niin sit pääsee semmoisen aika paljon jyrkemmän alamäen äärelle. Ja itsekin itse asiassa meinasin, että kun tuosta ruska tulee, niin pitää varmaan tulla ottamaan kuvia sieltä, koska aika harvoin tulee käytyä ja sieltä on kauniit maisemat. Tämähän sitten tämä kivikko tässä näin, niin tämä on puro, jossa ei tällä hetkellä kulje vettä. Keväällä siinä aika hyvin menee. Eli täällähän on sitten tämmönen tulistelupaikka ja kota. Löytyy alkoliiteriä ja vessat ja ei tarvitse muuta kuin makkaras matkaan, niin täältä saa. Terve! Jes, eiku, hyvää lomaa! Ja nyt mennään sitten alasmäkeä pitkin, eli mennään tonne Kesänkijärven rantaan, kierrän sieltä Kesänkijärven päästä sitten, koska se tietä pitkin nyt ei ole niinku ihan mielettömän mielenkiintoinen. Eli nyt kun täältä tullaan, niin
jokaisesta vasemmalle, niin sitten kunnes ollaan tiellä ja tielläkin käännytään vasemmalle. Ja tämähän on tämmöistä enimmäkseen päällisin puoli hyvinkin mukavaa soraa tämä loppupätkä tässä. Sen takia mä halusin tänne puolelle, että täällä voi ajella tälleen vähän vauhdikkaammin ilman, että kauheasti täristää tai tarvitsisi jännettää, että kumi puhkeaa johonkin kiveen. Muutamassa kohtaa vähän paksumpaa soraa, mutta ei mitään semmoista isoa juurakkoa tässä ei oo. Tässä on yksi semmonen kohta, missä pikkasen sitten voi olla semmoista. No niin, nyt me tullaan sitten taas risteykseen, eli tässä käännytään Kesänkijärvi suuntaan. Ei jatketa Karilaan. Toi Karilaan, jos haluaa mennä tosta, niin tehkää sitten niinkin, haluatte käydä tuolla ylhäällä ja sitten tehdä tämmöisen lyhyemmän lenkin, niin menkää ehdottomasti toiseen suuntaan. Paljon kivampi niin päin. Eli toi Karilan menevä tästä suunnasta alamäki, niin se on aika semmonen juurakkoinen, eli kovin täristävä. Mä en, niin kuin jo sanoin, mä ajan mieluummin sellaista tänä ylöspäin. Niin sieltä voi tehdä semmosen lenkin, että tulee sieltä tähän ja kääntyy tästä risteyksestä tänne, niin jos haluat tehdä tommosen lyhyen iltalenkin. Se on se ylämäkeen, se on ihan jees ajettava. Sitten saa rullata sitten tämän puolen alas. Tää on ihan kiva tämmönen vähän kiemurteleva. Nää vähäiset juuret, mitä täällä on, niin ei juuri menoa haittaa. Mistähän syystä täällä on nyt sit näin paljon vähemmän väkeä? Jännä, kun tuolla oli noilla huonompikuntoisilla poluilla, niin oli sakkia kuin pipoo, mutta nyt ei tullut ketään. No, en tiedä. Vaikea sanoa. No niin, ja sitten taas käännytään tästä Kesänkijärvi suuntaan, eli tänne. Tästä kohtaa sitten eteenpäin niin ei pääse enää eksymään, eli tää polku nyt menee sitten tonne Kesänkijärvelle menevälle tielle. Mun siis odotukset on sellaisia, että sitten Ruskalla niin tällä polulla riittää kuule väkeä. Jännä, ettei nyt ole. Yleensä on ollut kyllä. Niin jos ihmisiä liikkuu, niin tässä yleensä liikkuu, mutta tässä mäessähän mä nyt sitten opin silloin kantapään kautta silloin joskus, että kannattaa vaihtaa niitä vaihteita ennen mäkeä eikä vasta jyrkässä mäessä. Ketju katkesi tossa silloin. Ja se nyt jäi sitten se lenkki sit siihen. Onneksi tää nyt oli niinku tähän suuntaan, kun kääntyi takaisin, niin aika pitkälti sitten on niinku alamäkeä, että tostahan nyt sitten piti potkia vauhtia sitten tosta tieltä sitten tonne kylälle, kun mullahan ei ollut siis ketjulukkoa matkassa. Et aina pitäkää mukana monitoimityökalu, jossa on ketjutyökalu ja sitten tommonen pikalenkki ketjuun, niin ketjulenkki, niin sitten saatte korjattua helposti noi ketjut ja matka jatkuu. Tässä nyt ei mitään kovia vauhtia uskalla ottaa. Rapiaa 30, se tulee nyt joku vastaan, niin väistetään se sitten. Noin gravel-pyörällä sieltä. Se nyt jää vähän niin kuin silleen mietityttää, että pitäisikö semmonen kuitenkin hommata, vaikka se oli nyt se mun gravel-kokemus oli vaan niin karu, mutta se ei ehkä ollut gravel-pyörän vika, että se oli karu. Täytyy katsoa, että jos sitten hommais kuitenkin semmosen pillarin ja sit lähtis uudelleen kokeilemaan säätä sen kunnolla. Et mullahan oli penkki vähän kuitenkin korkealla, vaikka sitä siinä alennettiinkin tai laskettiin. No niin, tästä käännetään vasemmalle. Ja tuolta sitten Kesänkijärvi suuntaan. Niin, tästä sitten taas kääntyi oikealle, niin kuin varmaan havaitsitte. Se oli. Ja tämä tulee kohta tonne parkkipaikalle ja no niin, täällä onkin autoa. Mä luulen, että tolla polulla riittää kävelijää.
Tää on nyt sitten kaikkien ruuhkaisin polku, mitä täältä löytyy. Eli Kesänkijärven parkkipaikalta Kesängin Keitaalle. Siinä on vähän semmonen niinku... Siinä pääsee hyvin matalalla kynnyksellä eräilemään. Ja vähän niin kuin olisi käynyt pitkälläkin, kun kävelee tuosta ton rapian kilometrin. Joo, ja täältä lähtee metsään polku. Tämä menee sarjaan, kulkee myös talvella. Noin. Yllättävän vähän sakkia. Taas sanon tämän kohta, sitä tulee paljon. Autoja oli kuitenkin aika monta. Saattaa tietysti olla, että on mennyt pidemmällekin siitä, ettei ne kaikki kulje tätä, mutta tässä nyt usein talvellahan tässä menee todella paljon sakkia, kun sieltä tulee kylältä saakka polku tänne, niin se on sitten semmonen niinku, onkohan se 5 kilometriä suuntaansa, niin se on aika kiva kävely ja siinä on kauniita tunturimaisemia matkalla. Niin, sellainen vinkki, että jos käytätte tuommoista kameraa, jossa pitää vaihtaa tälleen niin kuin akkua välillä, niin kannattaa numeroida nuo akut tälleen. Sitten ei tarvitse kaivella tuolta niin kuin pussista, että arvata, että mikä oli käytetty ja mikä ei. Sitten täällä on koirien kokous. Monta koiraa. Tää on silleen, että menee ryhmittäin nämä rotut, aina tietyn rotut. Nyt oli 4 kollieta ja sitten tuolla oli 3 Novaskotian noutojaa jossakin vaiheessa. Ja on niinku, no on se nyt pari yksittäistäkin koiraa tullut, mutta jos on ollut ryhmässä, niin aina on samaa rotua. Tässä on Kesängin Keidas. En nyt pysähdy, mutta sieltä saa lättyä ja munkkia ja kaikkea sellaista. Jatketaan tästä eteenpäin. Eli metallipitkokset, kylläpä sitä nyt on kasvanut vielä lisää. Tuntuu, että se niin edelleen on kasvanut tässä loppukesästä. Ikään kuin olisi vähän löystynyt lisää toi mun rengas. Toivottavasti se nyt ei ole puhjennut. Nehän nyt ei muuten oikein puhkea, mutta se, että jos ne pääsee niinku liian löysäksi ja sitten niinku lyö niin, että ne menee niinku linttaan siihen vannetta vasten. Sieltähän usein sit löytyy 2 vierekkäistä reikää, kun se on jäänyt se sisäkumi siihen vanteen reunaa vasten puristuksi. Tämä tässä näin oli toi Varkaankurun puro. Se tulee tuolta Yllästunturin huipun ja keskisen laen välistä, alkaa sieltä ylhäältä ja alkaa olla tämä meidän reissu kohta loppupuolella. Ja sieltä tulee fillareita. Noin. Noin. Sitten niinku mäkeä ylös. Niin, eli tosta polun päästä käyntiin vasemmalle tälle. Mikähän tää nyt on? Ei tää nyt oikein ole tie, kun tää on niin huonossa kunnossa. Tiehkö? Ja tätä mennään nyt sitten ylös tuon, kunnes alkaa polku. Käännytään oikealle kohti Äkäslompoloa ja Äkäshotellia, mistä lähdettiin tänään. Ja sitten vasemmalle jos menisi, niin siitä menee se, mikä menee Kellokkaaseen. Tästä lukee Äkäshotelli 1,5, niin sinne lähdetään. Tää on joku 21 kilometriä nyt sitten tää 22 kilometriä tää lenkki, jos se lähtee tosta niin, hotellin pihasta kautta kylältä. Eli ihan mukava tämmönen pyörähdys. Eli, ja siellä on nyt matkan varrella nyt on noita aika montakin tuommoista
paikkaa, missä voi paistaa makkaraa, jos sellaista on matkassa. Toihan on toi Kesängin keidas, niin sehän on tosi hyvin silleen auki noin niin päiväsaikaan, että silloin kun on kulkijaa, niin yleensä se on auki. Eli on siis sekä kesällä että talvella. Eli semmoinen monipuolinen reitti, että voi ottaa rauhakseltaan tai sitten voi ajaa semmoisen reippaan, että kohta tulee taas risteys ja siitä sitten käännytään oikealle kohti Äkäshotelli. Lukeekohan siinä? Lukee siellä Äkäshotelli. On talvikyltti, kesäkyltti, joka on leviä kukastunturi, mutta mennään kuitenkin tuohon 300 metriä vielä meidän videolenkkiä jäljellä. Kiitoksia kaikille, että jaksatte tuijottaa. Jaha, no niin, tää ehtikin jo kuivamaan tässä tänä kesänä ja nyt näkee hyvin, kun vettä on tullut, satanut, niin se kertyy sitten tähän. Mutta ei se mitään, se ei ole kauhean syvää, että siitä uskaltaa kyllä ajaa sujuvasti, että ei sitä nyt oikein kiertäkään pääse. Niin, joo, kiva kun kattelitte tätä ja tykätkää, jos tykkäsitte ja seurata saa ja kommentoidakin. Se on oikein kiva, jos kommentoitte. Joku muukin saattaa löytää kanavan, jos tää nyt silleen tuntuu. Ja niin sanokaa, että onko tää tämmönen idea siitä, että ajaa noita tommosia niin kuin valmiiksi ilmoitettuja niin kuin semmosia lenkkejä, mikä joku muu kuin minä on keksinyt, että se on lenkki. Niin, ja siihen löytyy joku kartta tuolta noin niin kuin valmiina. Niin onko se niin kuin silleen hyvä idea? Jos on, niin mä nyt voisin tehdä niitä lisää sellaisia ajoja. Ja sitten mun ei tarvitse itse pohtia niin paljon, että mitä mä ajan. Mut joo, morjesta!